Tällä aamuisen haastattelussa näyttelijä Ilkka Koivula elokuvan Bayonetta viimeinen isku pressinäytöksessä. Ensimmäinen kysymys oli, että mitä kuuluu? No hyvä kuuluu. Oli nyt näin tosiaan ensimmäisen kerran itsekin tämän leffan nyt. Ja oli kyllä hieno kokemus leffa ja kyllä siitä niin kuin lopputulos on kyllä mun mielestäkin onnistunut. Joo. Onnistunut todella hienosti. Ikään kuin meksikolainen ja suomalainen maailma kyllä kohtaa ja ihmisen sisäinen kamppailu, mikä tässä on ehkä niin kuin pääosassa myöskin, niin Luis tekee hienon roolin tässä. Joo. Kyllä, oli hieno nähdä tämä ensimmäisen kerran. Toivon mukaan tällä viikolla näen vielä toisen kerran. Että siinä tietenkin ajatukset risteilee jonkun verran, vaikka se kyllä imasi aika hyvin heti kyllä mukansa, että tarina, että kyllä hieno pätkä. Joo, samaa mieltä, tykkäsi itsekin kovasti. Näyttelet tässä elokuvassa hahmo on nimeltä Jyrki, niin mitä voit kertoa tästä hahmosta ja sen haltuun ottamisesta? No, Jyrki on siis tämän nyrkkeilysalin, missä ikään kuin treenataan nyrkkeilysalin omistaja, joka myöskin tietenkin kamppailee omia demonejaan vastaan siinä, niin kuin yrittää pyristellä ja pitää niin kuin homman kasassa ja salitoiminnassa, että se ei, mutta että vaikeuksia silläkin tuntuu olevan siinä jonkun verran ja yrittää niitä ratkoa myös, mutta tämmöinen on niin kuin pieni ikään kuin urheilu ja nyrkkeilysali, että siinä kaikki, se oli yhtä pientä perhettä sitten ikään kuin se porukka siellä, että kohtalot vähän niin kuin nivoutuu kyllä sitten hyvin yhteensä. Millaista oli sitten työskennellä meksikolaisen Kissa Terrazasin ohjauksessa? No, se löytyi kyllä hyvin nopeasti semmoinen, kun ensimmäisen kerran kohtasin ja ennen kuvauksia hän kävi täällä Suomessa ja päästiin saman pöydän ääreen, niin hyvin nopeasti löytyi ikään kuin semmoinen, oli välitön kohtaaminen, että huomasi, että suomalaisilla ja meksikolaisilla ei nyt niin hirveän paljon eroa ole ikään kuin siinä, että ihmiset on niin kuin samantyyppisiä, maanläheisiä ja hyvin välittömiä, suoria ihmisiä, että se oli hyvin mutkatonta ikään kuin se kanssakäyminen ja tekeminen, että siinä ei ollut mitään minkäänlaista kynnystä ikään kuin siinä tekemisessä ja asioista pystyi puhumaan hyvin rennosti heti alusta asti, että se oli kyllä hieno kokemus ja niin kuin sillä tavalla helppo. Bayonetta suomalaisista kuvauksista ilmeisesti reilut 1,5 vuotta, niin katsotko elokuvaa nyt enemmän sitten katsojan kuin näyttelijän silmiin jo? No kyllä, kun tietenkin siinä ensimmäisen kerran kun sen näkee, niin se tulee kaikkia ikään kuin flashbackia muistoja siitä tekemisestä. Tulee, mutta niin kuin aina kun näkee leffan sit valmiina ensimmäisen kerran, niin siinä eka kokemus on, niin siinä miettii hyvinkin monenlaisia juttuja, mutta täytyy sanoa, että tämä leffa kyllä, tämä niin kuin imasi jotenkin heti ensi minuuteista niin kuin mukaansa niin, että pystyi seuraamaan sitä tarinaa kyllä. Tarina on siinä niin kuin aika se oli sen verran intensiivinen pätkä ja hieno jotenkin toteutus. Kuinka pimennossa niin kun näkisit, että näyttelijä yleensä on siitä niin kun lopullisesta tuotteesta, että sitten kun se lähtee siitä? No kyllä, ei voi näyttelijä niin kun tietää yhtään, mitä sieltä niin kun ikään kuin tulee, koska kun ei näe, minkä tyyppistä kuvaus esimerkiksi on. Sä ikään kuin sä vaan teet sen niin kun oman työsi ja sitten toivot, että se on aina hauska nähdä, mikä se lopputulos sitten on, että jonkun verran näin ihan pieniä hetkiä, kun tehtiin jälkiääniä tuossa noin viime kevättalvella. Mutta ne oli niin pieniä hetkiä, että ei siitä vielä pystynyt vetämään mitään johtopäätöksiä, mutta täytyy sanoa, että kyllä ihan tyytyväinen on lopputuloksi. Tiedätkö sitten, että onko meksikolainen yleisö kuinka niin kuin intohimoisia elokuvatähtien suhteen, että no tuleeko teistä niin kuin meksikolaisia tähtiä saman tien? Niin, saa nähdä. Luis, johon joka on tässä pääosassa, niin on iso tähti Meksikossa, mutta hienosti ei mitään tähdenelkeitä ollut, ei täällä kuvauksissa eikä sitten siellä Meksikossakaan, että hyvin hieno kaveri on kyllä. Että se on jännä nähdä nyt sitten, kun
saadaan ensi ilta vaikka tuolla myös Mexico Cityssä, että minkälainen vastaanotto siellä on. Sinne. Onneksi pääsee senkin kokemaan tässä. Aha, niin, olette menossa. Joo. Mennään sitten vähän muihinkin aiheisiin. Mulla olisi muutama tämmöinen sana-assosiaatio tai lyhyt kysymys. Voit vastata vaikka parilla tai muutamalla sanalla. Eli lempiruoka. Hirven käristys. Lempijuoma. Ei kahvi. Ei, sanotaan vaikka olut. Musiikkimaku. Laaja. Syksy. Hieno aika vuodesta. Sauna. Ilman ei voi elää. Nyrkkeily. Kiehtova laji. Hyvä TV-ohjelma. Katson niin vähän televisiota, että tuohon osa oikein mitään sanoa. No, paras mobiilisovellus. Mikä se on? Mieluisin harrastus. Moottoripyöräily. Sitten parasta juuri nyt. No, upea syksy. No. Sitten ihan loppuun kysyisin vielä, että mitä sulla on luvassa seuraavaksi työrintamalla? Teatteria menetään tässä talven mittaan. Mitä näkyy? Akselilla Tampere, Rauma. Tampereella pyörii komediateatterissa tämmöinen kuin Otto vai Pano komedia, kahden miehen juttu. Alkuperäinen on El Credit, espanjalainen teksti, mikä Panu Raipia on sitten sovittanut. Se pyörii parhaillaan tuolla Tampereella. Ja sitten kohta ruvetaan harjoittelemaan tuolla Raumalla, sitten tulee tämmöinen kuin Tarkastaja tulee, englantilainen teksti, mikä on aika väkevä myöskin tämmöinen. Sukelletaan niin ihmismielen syöväreihin. Se on, sitä odottaa myös tässä kovasti, että se on tammikuussa sitten ensi illassa. Näitä pyöritetään sitten tässä. Toivon mukaan vähän laulukeikkaa pääsisi tekemään ja tämmöistäkin mukavaa. Kiirettä pitää. Kiirettä pitää, no. Se on. Täytyy olla tyytyväinen, että hommia on piisannut. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja onnea nyt projektien pariin. Kiitos.